Oo, pakkainen. Nyt tulee mun pavasti. Wow! Oi. Taas mennä rikki. Ei minä oo hyvä kävelee. Ei, et ole. Sä oot vasta 2-vuotias, ei. Tajuuks sä? Sä oot vasta 2-vuotias. Kartta kalennon päälle. Mä kohta laitan tästä pepua. Enemmän sinne pepua. Ei se nyt halua. Ihan nova. Laita nenä tohon. Miten minä lähetän? En näytä. Minä Se ei näkynyt tässä videolla. Sieltä yläreunasta. Katsokaa yläreunasta. Siinähän on Pirepeu! Ja Alvare Cross! Hän on maailman paras parkouraaja omasta mielestään. Mutta ei osaa. Parkourata. Parkour.